Nyt olisi kaupan tällainen siisti Leon. Otetaan nopea tuuri ympäriltä. Siistis kunnossa. 18 tuuman kesäpyörät. Irrotettava vetokoukku. Tehdastummat lasit. 17 tuuman talvipyörät kitkoilla. Sähköisesti säätyvät ja taittuvat peilit. Moottorilämmitin. Sisätilan pistoke. Sitten tässä on täysledivalot. FR-varustelu. Ja sisustaan kun vilkastaan. Nahka-alkantara-penkit. FR-metalli. Polkimet. Seat Sound System, eli paras audiosysteemi, mitä on saanut. Tässä on muun muassa tehdas Subbari. Sisällä. Löytyy navi. Bluetooth. Puhelimeen saa yhdistettyä. Automaattinen ilmastointi, start ja stop, peruutustutkat edessä ja takana, rattinappulat, mittariston keskinäyttö, värillinen, ledit on sisällä, upgradeiltu, mutta muuten tämä auto on todella siisti, ehjä, ei mitään ihme. Kulmaa missään. Totta kai nyt löytyy aina jotain, kun ei nyt uusi auto ole. Siistimpi kuin moni. Paljon vähemmän ajettu. Tavaratila ei ole yhtä puunattu kuin muut. Mut sinne mahtuu yllättävän paljon romua.